Ja saattaa olla, että kaikki asiat menee loistavasti. Minä en sisimmässäni usko, että näin välttämättä tulee olemaan. Mutta mä esitän seuraavan kysymyksen, että Texas silloin kun tuli öljymarkkinoilla romahdus, niin kaikki teksasilaiset pankit meni konkurssiin. Se oli hirveä konkurssiaalto ja talous oli pitkään suurissa vaikeuksissa. Ja tämä Texasin ongelma saattaa Suomessakin tulla esille. Sitten jossakin vaiheessa tulee taas lama metsäteollisuudessa ja ehkä konepajateollisuudessa. Ja mitkä on jäljellä olevat sopeutumismekanismit? Mitkä ovat talouspolitiikan vaikutusmahdollisuudet? Korkotaso ei, se määräytyy kansainvälisellä valuuttakurssista, ei ole, kun on yksi valuutta. Finanssipolitiikka, kun tulee lama, valtion budjettitulot, verotulot supistuu ja valtio tulee toimia niin kuin kunta, se joutuu supistamaan menoja laman. Mistä se sopeutuminen tulee? Millä tavalla voidaan lieventää kansainvälisen laman vaikutuksia Suomen kansantaloudessa? Meillähän puhutaan suhdannerahastoista, palkoista. Onko se ihan puppuu? Siis se suhdannerahasto, se on täyttä humpuukia. Siihen ei kannata vaivata. Se on täyttä humpuukia. Mitä tulee palkkojen sopeutuminen, se on selvä, että palkat tulee sopeutumaan. Laman aikana palkat tulee alas. Mutta se ei ole ratkaisu. Kun palkat tulee alas ja vuokratulot tulee alas, niin velan reaalinen taakka kasvaa. Eli tästä juuri seuraa. Kyllähän Texasissakin palkat romahti. Mutta seurauksena oli konkurssia. Ja se on juuri se, mikä uhkaa skenaario, minkä mä hyvin näen tulevaisuudessa. Tai Neuvostoliitossa tai Venäjällä mekanismi. Jos meillä olisi kelluva kurssi, niin olisi kilpailukyky. Kaikki nämä on pantu pois. Eli täytyy toivoa... Täytyy kysyä, että oletko siis emua vastaan vai emun puolesta? Tässä vaiheessa niin on turhaa sanoa enää mitään muuta, kun ne päätökset on tehty. Niin, että me olemme siinä junassa. Me olemme siinä, joo, enkä mä halua olla... Mutta Ruotsihan esittää tästä jonkinnäköistä toisen näköistä politiikkaa. Joo, Ruotsi esittää toisenlaista. Mä tunnen nämä ruotsalaiset ekonomistit ja niiden analyysi perustuu juuri kahteen asiaan. Ruotsi ei vielä ole valmis, että Ruotsissa on vielä sopeutuminen edessäpäin. Ja sopeutumisen aikana täytyy säilyttää rahapolitiikkaa. No eikö meilläkin ole samanlainen tilanne? Mä olisin ollut sitä mieltä, että Suomi ja Ruotsi olisivat löytäneet yhteisen linjan. Mutta kun Suomessa on poliittiset ratkaisut tehty, niin se on tavallaan turhaa puhetta. Nyt täytyy vain ottaa se annettuna ja katsoa, mitä siitä seuraa. Ja toivottavasti, jos maailmantalous menestyy ja mitään suuria häiriöitä ei tule, niin siitä vaan kaikki menee hienosti. Mutta jos tulee häiriöitä joko Venäjän puolella, joka vaikuttaa pääomamarkkinoihin, taikka sitten tulee vientimarkkinoilla suuri lama, niin kyllä tulee olemaan surulliset ajat Suomessa. Eli olet, jotka ovat tämän päätöksen tehneet, niin tietävät näistä seurauksista. Jos huonot ajat tulee, niin mitä teemme? Vai mennäänkö niin kuin laput silmille? Mä luulen kyllä, että nyt on menty laput silmille. Mutta siellähän on fiksuja miehiä pääministerin takana, jotka talousoppineita niin kuin sinäkin, jotka neuvomat näitä asioita. Joo, on ja ei. Ei meillä ole vakavaa keskustelua taloustieteilijöiden keskuudessa käyty. Nyt on pantu komitea, joka tulee vain siunaamaan tehdyt päätökset. Mistä se johtuu, että meillä tämmöistä keskustelua tästäkään, no tässä me nyt käydään sitä, mutta mistä se johtuu, että julkisuudessa ei enemmän puhuta tästä asiasta, joka on varmasti vuosisadan merkittävin päätös suomalaiselle yhteiskunnalle? Se on hyvä kysymys ja mulla ei ole siihen vastausta. 80-luvulla ei käyty keskustelua pääomamarkkinoiden vapautumisen, mitä se merkitsee. Keskustelu valuuttapolitiikasta oli aina politiikan sävyttämää ja ihmiset riitaantuivat suuttuvat, jos siitä puhuttiin. Miksi Suomessa ei voida avoimesti keskustella? Minä en tiedä.